Onks Danny? Danny puhelimessa. Niin, iso D. Joo, Onks iso D? Joo, täällä puhelimessa. No niin, täällä on Juhavat Tolvanen, terve. Aha, terve. Kuule, mä tossa kuuntelin vähän pienen pätkän sun männävuosien hittiä toi Tuuliviiri. Aivan, kiva, Niin, kiva. tiedät biisin kyllä varmaan. Tiedän, Niin. Kuule, mä törmäsin siinä pariin sellaiseen niinku järjettömän kokoiseen epäkohtaan. Aha. Ne suorastaan niinku hyppäs silmille sieltä. Niin. Kato, sä laulat siinä, että Tuuliviiri rauhaton, mun sydämeni on. Kuule, ensimmäinen epäkohta nyt. Tuuliviiri rauhaton. Mietis nyt vähän. Tuuliviiri ei voi olla rauhaton. Se on kangasta tai sitten se on sellainen peltinen kukko, missä on nuolia ja se kääntyilee näin. Se ei ole elävä. Niin. Tuuliviiri ei voi olla rauhaton, eikä kiukkunen, eikä rakastunut, eikä kiimassa, eikä mitään muutakaan. Niin. Se vaan heiluu tuulen mukana. Ja toinen juttu. Sä sanoit, että sulla on niinku sydämen paikalla tuuliviiri. Tuuliviiri rauhaton mun sydämeni on, niinhän sä sanoit siinä. Ihan järjetön vale. Sähän valehtelet sun faneille, mies. Niin. Mennään yhdessä vaikka käymään lääkärillä, katsotaan minkälainen viiri siellä heiluu siellä sun rinnuksessa. Minä oon kirjoittanut tätä Niin. samaa. Ootko samaa mieltä? Enkö ookin oikeassa? Joo, muutama minä. Kenen sanat? Joo, never heard, ei paljon kiinnosta. Mut kuule, nyt mä voisin katsoa sormien läpi tätä juttua. Tähän mä nyt tietenkään sormien läpi voi katsoa, kun mulla pitäisi olla satana lasiset sormet. Mut sormien välistä mä katson tätä juttua. Jos sä pistät mulle pari lättyä tulemaan, niin. Armin nimmareilla. Aha, no se voi olla vähän vaikeampi juttu. Joo, no jotain vanhoja varmasti löytyy. Niin. Okei. No ei muuta kuin skarppaat sitten jatkossa. Joo, täytyy. Terve.